No niin, nyt mä katsoin pitkästä, tai VH:ssa, kattelin noita, mitä mutta löytyi, niin mä kattelin tän, lahjoituksena tän. Jesus. Eli tän Jeesus-leffan. Tämä voisin sanoa, että tää on ihan, kyllä tän kattelee tän. Jesus. Ja tää on tämmönen omituinen paketti, tai tää on, tää oli mun mielestä hauska tää, kun tää on, muistaako kukaan, että joskus nämä VHS-kasetit oli tällaiseen pakattu. Niin kuin, tämmöiseen vaan pahvikoteloon pelkästään on pakattu ton VHS-nauhat. Nämä oli aika harvi, näitä ei hirveästi ollut näitä sitten. Ja tässä oli luku 1:2 vai mikä onkaan. Ja 80 minuuttia kesti tää. Tää oli ihan... No näyttelijät oli mitä oli ja ihan... Kyllä tän nyt kattelee. Ei tää mikään hyvä oo semmonen suosittu, että moneen kertaan kattelis, mutta ihan katsemis... Tän kyllä kattelee. Kyllä tän nyt kertaalle ainakin kattelee, että... Voi tän nyt... Ainakin kerran kattoo. Sen voi sanoa, että kyllä tän nyt kerran kattoo ainakin. Ihan... Mitä mä sanoisin arvosanaks... Annetaan 3/5. Joo, että katsoja päättää, että onko, kun on nähnyt tämän kyseisen leffan, että onko hyvä vai huono, niin saa, pystyy sitten päättelemään joo. Ja... Sitten mä oon vähän säätänyt ton kakkoskoneen kanssa ja sitten mä laitoin, yritin tähän puhelimeen. Niin kuin tähän Sony Ericssoniin, jonka mä oon hakenut uuden logonkin tohon. Niin tähän mä yritin tota yhtä kappaletta laittaa tähän, kun tässä on vaan toi infrapuna. Niin yritin laittaa tähän tätä yhtä kappaletta. Mä sain sen tähän, mutta se ei soi tässä. Sitä ei pystynyt tässä kuunteleen. Tässäkään kässä, että... Joo. Aika omituista, että se ei tässä soi tässä puhelimessa. Vaikka tässä soi kans noi MP3... Että tässä soi kunnon soittoäänet, ettei on niitä ihan... Ettei ole huonoja, ettei ole menolliset soittajat, että ihan kunnolliset soittajat tässä on. Niin ei toiminut siinä sitten. Joo ja sitten mä hain tota niin sanottuun kakkoskoneeseen tota taustakuvaa. Eli uuden taustakuvan ja löysin aika mahtavan. Tämmönen, kattokaas mikä taustakuva. Commodore 64-kun. Mun mielestä aika siisti tällainen taustakuva. Joo. Joo, eli pientä säätöä, mutta... Vieläkin toi on hidastelee toi kone, eikä oikein meinaa toimia millään, mutta... Kyllä se siitä pikkuhiljaa hyvä tulee, eli... Joo, eli... Näihin illan touhuihin ja tunnelmiin täältä.